toista päivää ollaan starttaamassa ja nyt on siis vuorossa kuhapäivä. Ja tässä on 6 venekuntaa lähdössä kilpailemaan 5 suurimmasta kuhasta. Ollaan tässä Inkon Bärösundin venesatamassa, tuossa ravintola Skola ihan vieressä. Ja mielenkiintoinen päivä tulossa. Hyvällä kaveriporukalla lähdetään etsimään isoja kuhia. Ja ohjelman nimihän on Predator Masters. Tunnetusti niin Team Karmin kuhapäivä ei ole ihan meidän lempparia, niin jos me täytyy kortti saada täyteen, niin kyllä me heitetään tuollaista silppuakin. Siis kaikki 50 ylöspäin on meille niin kuin lottovoitto, niin otetaan tuosta ahvejikitaulusta nyt muutama ottipeli mukaan ja ainakin ne pienet saadaan sillottaa. Heikki, kuhapäivä alkamassa ja eilen tuli tosi isoja ahvenia. Ja mitäs veikkaat kuhapäivänä? Onko niinku myös jättikuhia tulossa tänään? Tänään tulee aivan varmasti isoja kuhia. Täällä on hyvät porukat, hyvät vedet. Niin väitän, että yli 80-senttisiä kuhia tulee ainakin 3 kappaletta päivän aikana. Kuhan livetys merellä. Mä oon kuullut huhuja, että livehommat on enemmän järvihommia. Siellä on ne suurimmat kuhat. Niin löytyykö niitä myös mereltä? No löytyyhän mereltä suuria kuhia. Ehkä niitä järvillä on enemmän, mutta on niitä hyvin täällä. Se livetyksen haastavuus on se alueen koko, että mistä niitä lähtee etsiä. Mutta sitten kun löytyy, niin voi olla todellakin vauraita yksilöitä ja paljon. Tuossa rannassa on vielä meidän kuvausvene, se on auton perässä, se on vielä trailerin päällä ja meillä on vähän aavistus, mihin joukkueet on menossa, mutta halutaan katsoa kartalta, että lasketaanko me vene tästä vai nostetaanko vai trailataanko se vähän kauemmaksi sitten. Ja tässä meillä onkin Okuma. Onko täällä yhtä isoja kuhia sitten kuin järvellä? On. Pitkiä ja laihoja. Ja eilen joukkueet kasaantui aika samalle lahdelle. Onko sama odotettavissa tänään vai hajaantuuko joukkueet eri alueille? No, kyllä mä veikkaan, että vähän enemmän hajaannutaan tänään. Nyt venekunnat lähtee vesille ja tässä on 15 minuutin siirtymä ennen kuin kalastus alkaa. Ja siinä saattaa tulla vähän kilpa-ajoa. Toki tässä sataman lähellä on nopeusrajoitus ja siinä ajetaan rauhallisesti. Mutta heti kun nopeusrajoitus loppuu, niin veikkaa, että siellä pistetään hanat tiskiin ja kaikilla, tai osalla varmasti ainakin sama suunnitelma, että mihin on menossa. Et mielenkiintoista nähdä, me kohta katsotaan kartalta, että miten joukkueet hajaantuu, että tuleeko siellä taas samanlaista sumppuuntumista samoilla alueille vai löytyykö sieltä sitten niinku eri alueita, mihin joukkueet menee. Kuhapäivään lähdetään seuraavasta tilanteesta. Garmin on keulilla 7 pisteellä, jotka ansaittiin ahven etapin voitolla ja päivän suurimmalla ahvenella, peräti 48 senttiä. Se on Masters-historian suurin tähän mennessä saatu ahven. Tervetuloa Predator Masters päivä 2, eli kuhapäivä. Tänään on livevehkeet sallittuja ja muuttaa ehkä pikkasen pelihenkeä. Taitavia livekalastajia, ryhmä täynnä. Meidän strategia on, meillä on 2 paikkaa taas, mistä on löydetty tosi hyviä kaloja ja saatu ne jopa ottamaan, niin katsotaan millainen kilpajuoksu niille paikoille nyt on, mutta niitä 2 paikkaa nyt tää päivä ongitaan ja jos askelmerkit osuu kohilleen, niin mä uskon, että tämän päivän voitto on täysin mahdollinen ja vielä ekstra pisteet. Sitä me lähdetään ainakin tavoittelemaan. Kyllähän me lähdetään totuttuun tapaan iso pää edellä ja lähdetään katsoa, jos löydettäisiin isoja täsmäkuhia tosta. Kyllä, joo, ja alue on siellä katsottu valmiiksi ja toivotaan, että sieltä kalat löytyisi ja olisi yhteistyöhaluisia syömään. We have one spot that we really hope that we can have it for ourselves and we gonna stay there and we know there's some nice sander and we really try to grind there and so on. We are the slowest boat, so if somebody else go there, it's a quite small place and so on, then it's gonna be tricky. Mitä 15 puuskia ja 9 keskituuli. Yritetään löytää vähän suojaisempia paikkoja, missä pystyttäisiin touhuun järkevästi ja crossitellä mennään. Sillä mennään. Hyvistä asetelmista tietenkin lähdetään, ollaan johdossa, mutta ei rehellisyyden nimissä ei ole meidän lempipäivä. Että tästä täytyisi ottaa jollain tavalla torjuntavoitto, että me pystytään sitten viimeiselle päivälle olemaan iskuetäisyydellä. Lähdetään nyt vaan pyöriin noit syvempiä rännejä ja yritetään peittää mahdollisimman paljon vettä päivän aikana. Tarjotaan uutta 3D-sairaa, joko ihan luomuvärinä tai sitten tollaista vähän kirkkaampaa, jos on sameeta vettä, mutta
ihan ensimmäisenä lappu täyteen. Se nyt on kaikista tärkein. Me nähdään, kääntyykö muiju tonne snappikseen. Ei ollenkaan. Äsken tuli vettä ihan kaatamalla, nyt paistaa aurinko, aika vaihteleva keli ja melko tuulista luvassa tänään. Ja katsottiin tuossa äsken, niin suurin osa joukkoista ei ihan tähän lähelle. Eli nyt ei tarvitse trailata minnekään. Lasketaan vene tosta noin ja lähdetään vesille katsoa joukkueita. Joo, että tää on tämmönen tavan syyskeli merellä. Tilanteita, säät tulee ja menee ja se on ihan kiva, että itse tänään ollaan jääty tosi lähelle tätä aluetta ja vähän enemmän jakaumaa sitten ympäriinsä ja vähän erilaisia paikkaprofiileja käytössä. Ja ennen kuin päästään pedot irti, niin käydään läpi yhteistyökumppanit. Ruoto, Suomen suurin metsästys- ja kalastusliike. Veho, liikuttaa kestävästi. Hätälä, pohjoisen rehti kalatalo. Yeti, built for the wild. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Me tultiin sellaiseen paikkaan, mihinkä varmasti kukaan muu ei tule. Että katsotaan, jos täällä kalan koko riittää, niin tänään päästään ainakin onkimaan rauhassa. Että eilen ei päästy. Niin. Tultiin nyt tähän pienempään sisälahteen. Ollaan aika suojas täällä. Kun tuolla on aika kova tuuli, niin ajateltiin, että tullaan tänne. Ja täällä nyt näyttäisi olevan jotakuhi, niin ruvetaan onkiin niitä. Yritetään nyt saada heti hyvät kalat tähän. Katsotaan, päästään heittämään, että missä moodissa kalat tänään on. Kuhaa pitäisi olla alueella. Ollaan jo muutama nähty, mutta ehkä vielä pikkasen liian pieni. Eli tässä on vähän tämmöisiä erikokoisia kuhajikeja, mitä tänään todennäköisesti käytetään tässä kalastusmuodossa. Eli tässä on perus 10 sentistä semmoiseen vajaaseen 20 senttiin. Tässä on rapalat tämmöistä elastomaksista tehty, eli nämä on alkanut yleistyä. Terminä on tämä TPE, tämä materiaali. Se löytyy tästä rapalan niin Crashitin Jerk-mallista, eli tämä on tämmöinen tosi venyvä, kelluva, älyttömän kestävä, hyvä homma. Ja sitten Westinillä niin on vähän erilainen, eli se on tosi slimmi profiili tässä Westinin Slim Tish. Tai toi Shatti Slim-malli, eli se on tosi tämmöinen kapea tältä profiililtaan. Aika niin kuin aidon näköinen, oikein tämmöisen niin kuin kalan näköinen ja kokoinen. Ne on näitä kalajäljitelmiä, jikeä, eli lapiopyrstöisiä, ihan niinku oikeita kalajäljitteleviä. Pannaanko me tähän nyt se, millä sä oot saanut täältä? Joo. Tossa. Kyllä nyt en tarvi karppaa. Nyt on pitkä kalasalvo. Ala pistää paineet. Ei mitään paineita, siis mä vaan sanon. Meillä on pohjakala tossa. Ei olla ihan 100 varma, että onko se kuha vai hauki. Niin kokeillaan nyt, mitä se on. Ei osaa. Viljammin. Nyt lähti. Kiinni. No, me tultiin nyt tähän meidän niin ensimmäiseen paikkaan, missä on ollut ylivoimaisesti isoimmat kalat. Me lähdetään kyllä heti livellä tavoittelemaan. Toki tänään saa myös kalastaa ilman live-teknologiaa, mutta me kyllä otettiin heti live käyttöön, koska me tarvitaan mahdollisimman isoja kaloja kisan ja eilisen takia. Tää on tämmönen virtaava paikka. Tässä on paljon syöttiä, tässä on paljon petokalaa ympäri ämpäri. Ja sitten tässä on tämmönen pieni keskittymä, mistä löydettiin todella hyviä kaloja. Tosi pieni. Tosi pieni.
Siitä tuli vastaan tommonen mittakala. Niin saadaan edes jotain lapun täytettä tähän alkuun. Tuli meidän uuden spinteilillä. Pinteili. Joo, siinä on reilu metri hauki näköjään. Varmaan 110 senttiä ainakin. No mitataan kun on Mikko, sen yksi miitti pois. Nivellään mereltä. No niin, laitan 105, 106, 107. No niin. That is hooked quite far. Here is a couple of quite okay sanders. Näyttää siltä, että kaikki lähti livettää kuhaa, mutta itse asiassa tämä alue, tämä on tämmöinen niinku perinteinen kuhajikauspaikka. Tässä on syvää, isot kalliot ja paljon virtaa vettä ja tässä hengi käy paljon jigaamassa kuhaa ja ahventa ja tästä ilmeisesti tulee aika hyvin. Niin eikö tää ole semmonen potentiaalinen kalapaikka kuitenkin niin kuin myös tähän kuhan kisakalastamiseen? Joo, eikä tämä tämmönen klassinen kuhapaikka, varsinkin pohjalinja. Virtaavaa vähän syvempää vettä ja varsinkin sitten keväällä ja syksyllä toimii ja kerää tosi hyvin kalaa. Tosiaan tämä paikka, kun ei ole täällä tullut ikinä kalastettua kuhaa, meillä on Pirkanmaalla ainakin omasta mielestämme vähän niin kuin maailman parhaat kuhavedet, niin eipä tuu ja ei ollut oikein mitään tietoa ja tulin itse asiassa tänne sitten katsoa vähän ahventa ja ei se oli vaikeeta se ahven, ei löytänyt täältä oikein mitään. Tiedän kyllä, että täällä on hyvän kokoisia ahvenia ja sitten vähän tässä jotenkin ajauduin tähän pisemmälle ja kattelin sitten vähän elektroniikkaa tossa ja Pompsista kun olin tullut tähän, niin saman tien sieltä hyppäsi silmille 90 kuha ja ajattelin, että se nyt pitää katsoa, että olisiko ne kuhia ja heitin siihen ja pamautti kiinni ja ajelin vähän aikaa katsoa, että niitä on täällä jokunen lisää, että tää on vähän sen oloinen paikka, että tänne ei välttämättä muita tuu, niin sillä tää valikoitu sitten meidän paikaksi, että varmastihan tää on niinku on-off paikka, että se voi olla ihan yhtä hyvin, että me vedetään täältä täys puhdas nolla, mutta se, että jos sattuu tuuri käymään ja ne kuhat, mitä mä täällä näin, niin ne sattuisi nyt tänään ottaa, niin sit me saadaan kyllä niinku aika kova kortti. Meillä on tässä käytössä Hummingbirdin luotaimet. Meillä on keulassa perspektiiviasennossa tai etsintätilassa oleva leveä keila, joka on mulla tuossa oikealla puolella näkymässä. Ja sitten mulla on toi eteenpäin näyttävä live tuossa tikun jatkeessa. Ja ruvetaan etsiin isompia kuhia tästä, jollekka Janne pääsee sitten heittää. Ja toivotaan, että saadaan kalat ottaa hyvin kiinni ja saadaan ne tulee myös veneeseen asti. Niin uskoisin, että me ruvetaan tästä kyllä pikimmiten kaloja löytämään, niin katsotaan mitä tuleman pitää. Olisiko tossa meille ensimmäinen kala? Tässä on pois. Tässä pysyy vähän. Kiinni. Ei ole iso, mutta ei ole pienikään. Ja ok. Ja ok, aloitetaan siis. Suu pielessä vielä meidän majori. Erinomainen ruokakala, tää on 60 merikuha. Laitetaan sumpuu, kiertovesi sumpuu. Siellä rauhoittumaan ja jatketaan etsintää. Tulee. Mukava vesisädekin tähän. Ja siellä on. Mukava vesisädekin tähän. Okei. Ja mittallinen kuva, sieltä saattaa itsekään tulla. Okei. Se on 51 senttiä.
kiinni. Pienempi. Pienempi. Ihan sama. Täytetään kortti. Laita sumpuun. Erinomainen ruokakala. Löydettiin ehkä väri. Et Major 4-tuumainen sexy shot väri. VNC Bullet Jig pää. Vähän painavampi kun ne on jossain 6 metrissä. 5 metrissä. Eiliset päivät tilastohan näyttää sitä, että vaikka CVC ei ollut kärjessä, niin itse asiassa CVC-uistimilla on tullut tosi paljon kalaa. Täällä on kärjessä Piglet Chad, millä on tullut 9 kalaa tai raportoituja kaloja. Big Hulalla 6 kalaa. Cranky X:llä 4 ilmoitusta. Ja sitten täällä on Vaapuilla tullut. Sitten täällä on myös Sairaa, Sikarjota, vähän niin kuin jigiä tullut. Eli näyttää siltä, että CVC eilen on aika niin kuin paljon saanut sen ruokakoon kalaa, vaikka ne isommat jäi puuttumaan. Onko tää niin kuin, kun katsoo tuota listaa, onko toi niin kuin yllättävä sulle? No, joo ja ei, mutta tässä pitää muistaa, että kun on kuitenkin kisa kyseessä, niin niillähän oli tosi korkea keskiarvo kalojen pituudella. Eli sieltä on tullut paljon semmoista 34-senttistäkin kalaa näillä vieheillä. Mutta kun kilpatilanne, niin se ei vaan välttämättä enää riitä, kun taso on näin korkea ja haetaan niitä tosi isoja ahvenia. Niin sinne tarvitsee kortille muutama semmoisen oikeasti ison kalan, niin kuin Garmin nyt sattuu. Kyllä, sinne tulee niitä bonuskaloja, joilla se tulos saadaan niin korkealle. Tuohan se hurjaa, että kärjessä oli kuitenkin melkein 40 sentin keskiarvo näillä ahvenilla eilen. Sopiiko, jos vaihdetaan hetkeksi? Joo, sopii. Mulla nimittäin, siis mulla menee hermot itseeni, koska mä tiedän, että mä osaan tän helvetin paljon paremmin. Mutta kun mulla on 1000 kiloa kevyempi oma paketti, niin tuo veneen käsittely ja nyt oikein tällä paketilla multa hanskaa ja sitten mulla menee pata jumiin, kun se ei onnistu. Otetaanko karkkinen elämä? Otetaan joo. Joo, ei tässä mitään kummosempaa. Laita Mikko pientä, olisiko mitään pientä? Onko oikeesti 7 senttis jotain ihan jigi? Mä oon melkein siis 100 varma, että se kuitenkin on niitä kaloja vällärissä. Kyllä. Ei se ole siitä kiinni, etteikö niitä tässä olisi. Ei ole vielä noussut niitä tosi isoja kuhia. Luuleeko että se on siitä kiinni, että itse ei ole löytynyt vai että ne ei vaan ole saatu ottamaan? Mä oletan, että niitä on löydetty, mutta ei ole saatu ottamaan kiinni. Eli ainakin joitain yksittäisiä isoja kaloja. Täällä on aika kova kalastuspaine. Ja sitten se isompi kuha, niin se saa olla tosi hankala. Ja aina loppuviimeisen, kun kala tekee sen päätöksen, ottaako se siihen vieheeseen vai ei. Ja ne on vanhempia, vähän viisaampia ja vähän varovaisempia kaloja. He on tottunut siihen omaan uljaaseen Apex-asemaan tuossa vedessä. Ei siihen, että joku muu tulee havittelemaan heitä. Mä joudun sitten tulee vitulloja haaville, että semmonen varoitus vaan. Tänä olla saman tien. Now it's perfect presentation, yeah? He saw it, he turned it on, yeah. This one will take. This one will take. Small twitches, some. It was so perfect presentation and he looked up on it. Yeah, turn it all the way and then like that was like 9 of the 10 who do like that they will bite. Oli kyllä hyvä. Kala oli suoraan keilassa ja vene heilahti, niin kala katosi. 2-3 isoa kalaa on näkynyt, semmoista 890 on ollut todella vaikealla. Siis ne väistää venettä jo 20 metrin päästä eikä täysin passiivisia. Niitä ei kiinnosta niinku mikään. Ei, irti. Se ei ottanut kunnon. Did you see my splash? Yeah. Perfect.
coming there. Yep. Yep, coming. Ja, I have it. Oj jävlar vilken virvel. Here. No. Over here. Please. Yeah, it's in. Oh, nice. Not the biggest one, but nice one. Woo! Yeah, but he took it, finally. This is an old one, you can see it. Yeah, it is nice fish. Yeah, so we have had quite a couple of attempts on the different sanders now, and we've managed to see that the only lure for now that they really react to, they might not bite, but they turn around, they show some interest for it, they follow it into the boat, have been this Pigshad Junior in this new color. It's worked really good, and now also the first bite of today came on this one. So we're gonna keep on casting this when we find them, and hopefully we'll catch some more. It's a nice color. This is the best color for me in Lake Vänern for pike. 2 tuntia kalastettu ja saalis on seuraava. Westin on selvässä johdossa. Muilla kalantulo on ollut nihkeää. Aika paljon ruokakuhaa ja täkyä. Ja heti kun sinne tulee vähän isompi kala, niin se näkyy sitten aika paljon isompana siinä. Siinä näkyy pientä kalaa, varmaan ahventa, mikä tuossa pyörii. Ja tossa on nyt yksi vähän parempi kala pohjassa. Toi on ihan hyvä. Oh. In. Oh, nyt on parempi. Hyvä mujuu. Sehän se 100 ongittaa. Mä katson, että se on 70, mutta se on 40. No. Miten se loistikin noin hienosti? No. Se oli hieno loista. Tai sit siinä on 2, katoppa tota ruutua, siellä menee toinenkin. Kato, yksi painaa ihan hulluna karkuun siellä. Se on muuten totta. Tää on tämmönen 50 ruokakössi. Laitetaan sumppu uimaan, koska näistä tulee illalla fileitä. Tommonen hyvä ruokakoko mun mielestä on. No tietysti alamitta pitää aina ylittää. Mä pidän itse minimissään 45-46 ja ylämitta on kuin 55 oma. Se on vielä helppo fileroida ja saa hyvät bileet siitä. Nyt jotenkin toi sade pikkasen ehkä aktivoitti kaloja. Hetkellisesti se voi olla, että meillä on tämmönen vartin syöntiikkuna tässä, sit se taas kuolee. Ja ihan muutaman tunnin sisällä niin on tämmöisiä syöntipiikkejä. Sen tosiaan huomaa tässä, kun meitä on 6 venettä kalassa, niin eri puolilla kalassa veneet rupeakin samaan aikaan saamaan kalaa. Tähän mielenkiintoista statistiikkaa ja että sun täytyy olla koko ajan hereillä. Että nyt silloin kun se kala aktivoituu, niin silloin täytyy olla uistimen vedessä, täytyy olla oikeassa paikassa. Mihin päin sä äsken heitit? Kello? Johonkin tohon. Joo, olisikohan johonkin. No niin, kato mikäs siellä. Taas lois. Siinä. Ole kuha, ole kuha. Ainakin iso. Menee tonne moottori ohi. Joo. Yes! Mujunen! Come on! Tota me tarvittiin. Tollanen, kato meille kumilla vielä. Westinille. Ihan nätti kala kyllä. He's in it! That was bigger one. Yeah. You could actually fail hook him. Yeah. It was like in the lure, but a huge fish. Go slow.
Oj jävlar. That's a big one. That's a really big one. Oh, look at the fins. My hands are shaking. That was a really huge fish and came like a rocket for this one, but Joo, otetaan vielä pikkasen näistä, mitä me käytetään nyt tässä tämmöisessä isomman kuhan live-täsmäonginnassa. Eli meillä on PFT:n uutta sarjan nimeltään 92, eli 92 vaikka suomeksi. Ja tässä on ihan pelkästään tähän tarkoitukseen suunniteltu vapa. Eli tää on nimeltään semmonen kuin Front Gamer ja sitten sanotaan vielä Sharpshooting and Downsize. Eli tää on tehty ihan niinku pelkästään periaatteessa tämän tyyliseen kalastukseen. Sen verran kevyt aihe, että pystyy heittämään myös kevyitä vieheitä, koska välillä täytyy heittää ihan 10-12 senttistä 3-4 gramman nupilla, niin pystyy heittämään semmosia, mutta niin kuin nyt tänäänkin tässä, niin on kuitenkin heitetty sit Pixat Junioria, mikä nyt painaa sit jo 50 grammaa sellaisena. Tää on up to 85 tää luokitus. Ja sitten sellainen vapa, että siinä on kuitenkin sen verran selkärankaa, vaikka se on kevyt, että saadaan nuo isot kuhat tartutettua. Ja sitten hyvä pehmeä toiminta tuo kärjessä, koska tuossa lähellä sit kun rupeaa tommonen 90-metrinen kuha paineleen päätä alas ja rykiin, niin sit sulla täytyy olla semmonen hyvä toiminta, mikä pitää sen kalan kiinni. Siimana käytetään, no mulla taitaa olla tässä jotain tyyliin 13-15, mutta voidaan käyttää joskus ihan jopa 10, mutta sanotaan nyt sinne 15 on aika tässä kuhahommassa se. Ja peruke sitten fluorokarbonia, itse käytän 4-7. 4-7 sitten siinä. Siinä on suurin piirtein ne setit, mitä me tässä käytetään. Tänään nyt tää on ihan selkeä tämä meidän peli, niin tässä ei tarvi niinku oikeastaan nyt mitään muuta kuin tää vapa. Tällä pystytään heittämään kaikki vieheet, mitä tarvii ja kalastaa tää tilanne, mikä meillä nyt on päällä. Meillähän on 2 eri elektroniikkabrändiä mukana tässä meidän ohjelmassa, eli Humminbird ja Garmin. Ja näitä luotaimia löytyy useammastakin veneestä. Joo, itse asiassa niin ainakin Ruodolla sitten CVC:llä ja Humminbird Shimanolta niin löytyy nämä Hummingbirdin niin uudemman sarjan niin kaikuluotaimet ja live. Sitten Humminbirdissahan se erikoisuus verrattuna sitten muihin valmistajiin, eli heidän Megalive 2 ei vaadi sitä erillistä NS Blackboxia, eli sitä ulkoista tietokonetta toimekseen, vaan siinä kytketään suoraan se Megalive-anturi niin näyttöön kiinni. Näkyy aika tuttu, mikä Kallella on ollut aikaisemminkin näissä ohjelmissa. Eli tässä toisen ruudulla on sitten viisto ja toisella puolella tämä live-näkymä. Eli tämä on ilmeisesti setup, millä teetitte kaloja. Joo, siihen pyritään. Nyt on toistaiseksi ollut kyllä vähän heikkoa menestystä, mutta joo. Palattiin perinteiseen. Oli mulla tuohon perspektiivikin tarjolla tuohon oikeaan näyttöön, mutta mä muutin sen nyt tuossa 15 tuossa noin tunti sitten. Tuntui jotenkin vähän omemmalta, niin näillä me nyt mennään. Teillä on nyt kortilla 2 kalaa. Ja tuliko ne ihan niin kuin pohjallinen igaamalla vai nimenomaan täällä livellä? Ne tuli livellä tosta. Kun niitä kulki aamulla aika lähellä tuossa pintaan. Nyt niitä on näkynyt sillä samalla lailla, niin silloin heti alkuun saatiin pari 5-1, mutta muutamia isompia nähtiin tossa, mutta syöntihalukkuus oli aika hankalaa ja sitten toi keli vähän sotki että ei oikein päästy semmosia hyviä heittoja niille heittäänkään. Täältä löytyykin tosiaan pari kuhaa, tommosia 50-senttisiä kaloja, hyvässä kunnossa vielä ja tosi hyviä ruokakaloja. Just optimikoko tommonen 50 senttiä. Kerro vähän sun setistä, että mikä vapaa kela siima yhdistelmä? No tässä on tämmönen Shimano Metaniumi kelana ja sitten on tää meidän Saksan Shade Pro uusi vapa tässä vapaana, mikä on tommonen 7,3 jalkaa 25 grammaa asti. Ja siimana tässä on tämmönen 0,16 kuitusiima, niin sillä kyllä ihan taltuttaa täällä hyvin kuhia. Järvellähän monesti saat aika keskellä selkää, kun livettää, siellä on syvimmät paikat ja se on aika armoton se tuuli siellä. Mutta nyt kun katsoo esimerkiksi Ruodoa, niin ne on tämmöisen suojaisten kallioiden vieressä tosi lähellä rantaa livettää. Onko se tyypillistä, että täällä saaristossa mennään niin kuin ihan rantoja pitkin, kun livetetään? Tää on esimerkiksi tosi syvä tää kanava, joka tässä menee. Ja tommonen jyrkkä kallioreuna niin vähän indikoi sitä, että siinä onkin itse asiassa aika paljon enemmän vettä. Eli vaikka he on näennäisesti hyvin lähellä rantaa, niin siinä voi olla useampi metri ihan 90 tai 11 metriä asti syvää.
Ruodolla on tosi vahvasti tullut aiemminkin ilmi, että heillä on selkeä työjako. Eli käytössä Kalle on kuljettajana, Janne on heittäjänä. Mutta poikkeuksen siihen, että Kalle on toi vertikaali-jiga, eli hän on käyttänyt perinteistä vertikaali-jigaustyyliä moderneilla välineillä. Eli siinä vähän suuremmalla päällä pyritään tiputtaa esimerkiksi haarapyrstöisiä jigejä suoraan tonne kalan sinne näkökenttään ja saada sillä tavalla aktivoitua se kala syömään. Tää on parempi kuin toinen. Tää on parempi kuin edellä. senttiä. Sotainen eva. Vähän sotaisen näköinen. Joo, lähti perään nyt, mutta kovin hitaasti tällä hetkellä. Nyt tulee vähän twitch, small twitches. Nyt nähdään, kala tulee hyvin siinä ihan veneelle asti, mutta ei ole. Nyt nähdään, kääntyy pois, tekee tommosen, mitä kuha usein tekee, tommosia isoja, sitten vähän niinku semmosia niin sanottuja häätöpyörähdyksiä, että se ei enää, se niinku siinä viehen ympärillä vaan sitten tommosia liikkeitä tekee. Nyt muistettiin juuri, että ruodon uusi spesiaaliväri, mikä on jo ruodolla olemassa, niin tää voisi nyt olla jotain, koska selkeästi ne haluaa nyt isompaa, niin, ja täällä on aika lailla niin kun vesi on värjäytynyttä, niin on muuten hieno väri sitten, oikein fluorivihreä pohja, melkein musta, vähän ruskeeseen kääntyvä selkä, pienellä kultatikkuhileellä, niin olisiko tässä nyt sitten se meidän aseet? Me ollaan nyt nähty tässä semmonen 10 kuhaa, sanotaan plus 90 senttistä kuhaa. Äsken oli varmasti semmonen luotaimesta kateltuna noin metrin kala. Niin kokeillaan tätä ruodon uutta spesiaali erikoisväriä. A big one, even bigger one maybe. Yeah, look at the fins. But he kind of felt you and come up now he's steady. Just let it be there with drifting, so just small twitches, don't need to retrieve at all. Yeah, now he saw it. Coming. Now they are active. Oh, this is heavy as fuck. Take it this time. That's a biggin. That's a biggin. Come on, that's a fucking 10 kilo. Chill out. That's a huge monster. Yes, I am! What the fuck? What is that? Look at it. Ooh! On the border. Did you see my rod? It felt like I had a perch rod. It was. I mean, look at that fish! And the whole fucking 20 centimeter Pixat Junior is in there! It's gone. There. You have a 91? Yeah. 91. That's good. I can say I bottomed the shit out of the rod in the Counter-Strike. I did like full in pike Counter-Strike, like. Oh. Kyllä meillä on kortti täys. Ja muutama 60-nenkin siellä. Nyt pitäisi kaivaa semmosia 80-siä. Ja 70-siä kans tohon kortille. Täytyy tästä tauon aikana pohtia, että jäädäänkö tähän vai lähdetäänkö siirtymään. Tässä muutama parempi kala näkyy, mutta niin me ei saatu niitä lyömään. Katsotaan kokeillaanko niitä vähän aikaa ja sit siirrytään vai tehdäänkö samoin tein siirtymä sit jonnekin kauemmas. Mut joo, vähän mietityttää, että mitä sieltä tulee nyt muilla sitä tulosta. Että en usko, että on kellään ollut kovin helppo päivä, mutta varmasti siellä joku isompia kaloja saa. Siinä.
Kukkonen. Tuo tän. On hyvä kala. Hyvä kala. Come on. Saaks mä pihit? Tossa. Häh? Tossa on pitkä. Silloin kun väri on kohdallaan, niin lopputulossa sitten tommonen. Siitä 79. Eli äskeinen 79 ollaan heitetty aika paljon luomua. On reagoinut, mutta sit laitettiin vähän tollasta, missä on kellertävä oranssia vatsaa. Shanty Slim 14 senttinen. Paskasärki taitaa olla noin niinku kaikki tietää. Niin. Ota vertsusetti. Ja normipudotus. Tällaisia me ollaan tässä lajissa. Tällaisia me tonkitaan vielä 4, niin me ollaan erittäin tyytyväisiä. Voi sanoa, että työvoitto meille tälle päivälle. Siis aivan hengästynyt. Siis ensinnäkin tää on niin älyttömän vaikea kalalaji saada. Toisiksi voi sanoa ihan suoraan niin kuin asiat on. Me vihataan tätä kalalajia. Niin kuin sen kuin vaikea se on. Tuulee, mä ajan täysin niin kuin tuntematonta pakettia, painava mulle ja mä oon tottunut pienempään. Nyt kaikki heittää poikkariin selkään. Herjulla on parempi mieli. Tää karkkii. Mut hei, otetaan 4 tollasta ja jätetään kortti vajaaksi, niin sit on oikein hyvä mieli. Hyvä. Hyvin ajettu. No, en tiedä. Ei oikein toimi mikään, kun on märkää joka paikassa. No ehkä me muistetaan no meidän kalas. Kala tuli Mikadon 17-senttisellä sairalla. Tämmöisiä uusia 3D-värejä ja niihin tulee sitten joko valmiina pakettina, eli ready rigged voi ostaa, jos on valmiina pää, tai sitten voi ostaa näitä päitä ja näitä kumeja erikseen. Ja näitä on kaikenlaisia. On isoja, pieniä päitä, 15, 30, 45 ja 60 grammaa ja kaikki on terävällä ja erittäin vahvalla 5/0 koukulla. Tässä on aika vahva koukku olla. Aikoinsi kaloja on nyt sitten kuitenkin noussut siellä. Siis CVC oli vetänyt 91-senttisen kuhan. Joo, ne sai ihan älyttömän hienon kuhan ja sitten ne sai myös yli 70 samalta alueelta. Eli ne on nyt löytänyt selkeästi semmoisen ison kalan alueen, mitä he kalastaa. Ja niillä on vasta 2 kalaa, että niillä on rakentumassa aika kova kortti nyt. Kyllä, siinä on tosi kova, ei voi sanoa pohja, mutta niillä on nyt selkeästi ainakin se todennäköisesti päivän kärkikala siellä. Ja nyt rakentaa siihen vaan sen täyden kortin taustalle, niin siinä on voittajan aineksi sitten tämmöiselle päivälle. Ja vesti niillä oli 79, sekin on niinku paljon semmoinen painaa 5 kiloa. 7-9, niin se riippuu vuodenajasta, niin se on 4 ja 6 kilon välissä. Joo. Et riippuu vähän kalan mallista ja tosiaan vuodenajasta, onko syönnöksellä, onko mätilastissa. Et siinä on aika monta muuttujaa. Ja tässä nyt vähän otti vielä heitä, millä kalojen tänään isot kalat on tullut. Joo, eli toi CVC, niin se on kalastunut näillä Big Shadilla. Eli se Big Shad Junior on tästä yhtä koko isompi. Eli se on semmonen 20 senttiä 50 grammaa viehe. Tää, mikä sulla on kädessä, on sitten se yksi pienempi koko. Se on toi Tournamentti, se on 18 senttiä ja 30 grammaa. Se on sitten kiva, että se on tosi monipuolinen käyttää. Sen pystyy heittämään myös kevyemmillä välineillä. Eli siihen ei tarvitse erikseen semmoista tosi järeetä vapaa. Ja sitten siitä on saatavissa vielä pienempi koko tämmönen nano, niin tää on sitten vielä pidempi, joka on jo perinteisemmän kuhajikin muotoinen. Ihan voi käyttää pohjalinjassa, ettei vaadi tommosia hienoja laitteita ja tosi tarkkaa kalastusta. Ja sitten taas Vestini, niin ne on saanut tosi hienosti kaloja. Ne on nyt ilmoittanut, että on tullut tommosella Shatties Slim-mallisella jigillä, joka on tämmönen perinteinen, suht voimakkaalla lapiolla varustettu, ihan perinteinen kuhajigi. Siinä on aika slimmi tää profiili,
Niin tämmöisillä on kiva kalastaa myös hyvin kevyilläkin painoilla, eli se ei vaadikaan enää älytöntä painoa, kun sitä omaa massaa ei olekaan niin paljon veden vastuksena. 4 tunnin kalastus on saatu päätökseen ja venekunnat kertovat ryhmäpuhelussa toisilleen tulokset. Yhteistulos 102 senttiä, 2 kalaa 51 senttiä molemmat. Team Shimano Humminbird meillä on 298 senttiä ja 68 senttiä suurin. Team Westin #Garmin. Meillä on 296, isoin kala 79 senttiä. CVC 169 senttiä, isoin 91 senttiä. Team Garmin 133 ja isoin kala 76. Oukumaa 107 senttiä ja ison 60. Tosiaan tänään aamupäivästä nousi tosi hyvin semmoista 50 senttistä, mikä on optimi ruokakalakoko. Ja nyt oli selkeä syöntipiikki tässä ennen taukoa niin isommalle kuhalle. Hyvä kala sai CVC kaivattu. Joo, 91 senttiä on tosi komea. Tosi komea kuha. Mutta ei meidän pitää tehdä töitä, that's it. Joo. Ei auta. Kyllä. Siellä ei ollut kenelläkään edes 70 sentin keskiarvoa. Jos me oltais saatu jokainen kala ylös, mitä me ollaan nähty, niin oltais oltu paalulla. Toki joo, ei olla saatu mitään ylös, niin se on aika turhaa jossittelua, mutta on tässä niinku, kyllä meillä hyvä alue on tähän, mistä pystyttäisiin saamaan niinku kalat ihan hyvillekin sijoille. Et siellä oli, Oukumalla oli 5 senttiä enemmän kuin meillä. Se on ihan niinku, käytännössä ei mikään ero. Sitten siinä oli, no CVC:llä oli se 91 ja sitten niillä on 169. Mutta jos nekin saa lapun täyteen, niin se tarvii saada just ihan selkeästi parempaa pötkää. Tosi paljon vajaita kortteja kertoo siitä, että ei olla ainoat, joilla on niinku vaikeat saada kalat puremaan. Meilläkin, jos olisi tosi monelle kalalle ollaan heitetty, tosi huonoja reaktioita. We're doing really good, but we know this is gonna be a really struggle battle. Yeah, we're gonna have a tough job to get 3 more. Because we don't, if we should have now the spot that we can just like quite fast get 360 centimeters, then we are really like high chance to win the whole competition today. But we take the gamble, we came here for the big fish, and if we can't fill the paper, then it is what it is. Yeah. But if we can somehow... If we fill it, we're gonna have a good one. Yeah, if we can have those 3 fishes from here, I'm pretty sure, of course, some other can do really good also, but pretty sure that then we're gonna win it. Our fishes are like a lot bigger than other guys. Westin oli meitä vähän johdossa, eikö ollut? Oliko? Muutaman sentin takana. Parempi kala, joo. Joo, niin oli isompi ykköskala. Mutta tämähän meni just niin kuin suunnitelmassa, että Westin on lähellä kärkeä, koska tämä me toivottiin, koska ne syö silloin ruodon chanssit saada sitä. Ruoto, niillä oli 2,50 kalaa. Joo, tai 2,60, joo. Joo, niillä on kyllä hankala päivä tänään ollut. Ei se näköjään ollut kellään helppoa. Westin on löytänyt jonkun hyvän setin. Niin, että meillä on nyt, mä en tiedä edes mikä meillä on pienin kala tällä hetkellä kortilla, onko se joku 5,3, 50. Se pitäisi selvittää. Se pitää nyt ainakin päästä parantaa ja sitten pitäisi saada yksi semmoinen 80, niin sitten mä sanoisin, että ollaan aika vahvoilla siinä, että saatetaan jopa. Eli se on muuta kuin ottaa pikku eväs tässä näin ja jatkaa hetken päästä onkimista. Katsotaan, jos saataisiin tuohon loppupäivään ja 4. jaksoon sitten kuhat jo pureenkin tältä alueelta, niin katsotaan mitä me keksitään. Laitetaan Janne luotaan sitten, jos ei mitään muuta keksitä, niin sit rupee tulee. Viimeinen oli kyllä. Hyvä. Ei muuta kuin seuraavaan jakso. Morjes. Kuhapäivän ensimmäinen etappi on saatu nyt päätökseen ja viikon kuluttua me jatketaan, joten pysykääpä linjoilla. Ja katsotaan loppuun vielä päivän tulokset. Päivän kuhat näyttävät tältä. Shimano Hummingbirdillä ja Westinillä kortti täynnä. He ovat löytäneet ruokailevia kaloja enemmän kuin muut. CVC vetää tuttuun tapansa go big or go home -tyylillä. Heille on rakentumassa takuuvarma voittokortti, jos onnistuvat saamaan vielä 3 samankokoista kössiä.